Huomenta taas. Alkaa olla jo syksyllä vähän hämärää. Pimeetä suoraan sanotusti ja sumuinen aamu. Tossa on muuten meidän uusi Buffalo-parkissa. Parkissa. Se onkin ihan tällainen puinen savotta nyt sillekin. On ihan tien laijassa vielä. Siinä näkyy nyt vähän kuppelia. Joo, niin kuin näkyy tästä ympäriltä, että on semmonen työmaa, että puuta on taas hehtaarilta lähtenyt ja on isoa puutakin. Vähän miettii, en näkyy sulta pihalta, kun tällainen saakeli Lontoon sumu on nähtävästi tänä aamuna, että tää puukola on leikata melkein ilmaa, että jotain näkee ees, mutta kyllä kai sieltä nyt sen verran näkyy. Joo, mä tässä on parastulta just lähikelloa vähän yli 5. 5 tuota. Ehtimään niitä puita, mulla on täällä sellainen läntti tuota kesken vielä. Tuossa on vielä sellainen lappa, mistä olisi puitu. Ne erien kalibrointi ensimmäisenä. Ei siitä tuu murskas on mennyt. Siinäkin oli tollanen melkein 3 motin koevu. Oksanee kuin perkele. Joo, turistellahan tuonne. Sitten jäi homma kesken ja sieltä ruvetaan vetää juottia tänne päin. Tässä on sellaista kattonut, että pisimmät puut on ollut pikkasen yli 35 metriä. Varsinkin tässä tällä lajilla, että mehtää. Sitten on tota koivun paskaa välissä, mikä on 2 harrastajaa mutkasta ollut. Jos olisi tuota pelkästään tuota hyvää mäntyä ja kuusta ollut, niin ai että mikä namipalsta olisi. Mutta nyt on sitten vähän koivua seassa, niin ei ole ihan kaikista noppeinta hakata. Sellaistahan se on yleensä kiinni. Ei mitään niin sanotusti mulle ihmeellistä tässä touhussa. Kostahan meidän pitäisi aloittaa nyt tänne takaisin päin. Mä teen näitä uria tuonne takaisin päin, kun se menee suoraan tielle, niin sitten on ajomiehelle vähän helpompi napata kuormat kyytiin ja pääsee ajamaan suoraan uraa pitkin tielle, niin ei tarvi senkään ajaa rinkiä sitten uraa pitkin niin kuin poispäin varastolta. Silleenhän näitä nyt viisaana olisi tietysti yrittää aina tehdä, mutta joskus on aina voi olla tuuli vastuksena, että ei ihan onnistu silleen. Tai voi olla joku muukin asia. Esimerkiksi just se, että jos motomies joutuu koko ajan hakkaamaan niin sanotusti aurinkoon vasten, niin sillä sekään ei ole ihan niin mukavaa. Nyt ei aurinko paista ainakaan. Taas tuohon näyttöönkin yönäyttö päälle, niin on silmätkin. Tää voi laittaa tähän tietokoneen näyttöön, niin tässä on semmonen yönäyttöominaisuus. Se kääntää nuo värit niinku päinvastoin, että tuo näyttö niinku pääväriltään musta sitten. Tää on vähän tietokoneen. Niin, siitä lähti päivän ensimmäinen tukki sitten. Ja kuitua.
siitä. Tää onkin hyvä, kun saa pariikki tällaista pientä puuta tähän pohjille, niin kerkiä vähän öljylämmillä kourussa kiinni. Ennen kuin on noita ihan älyttömän isoja mäntyjä vastassa tai koivuja. No on tossa kohta kyllä jo iso koivukin, mutta ei tässä nyt vielä talveen kummikkaan pidetä, että talvellahan se on vähän eri juttu sitten, että on lämmitettävä tuo koura aina siitä päivä ensimmäinen näre tai kuusi. Ikkunat on mulla vähän huurutta vielä tuonne sivulle varsinkin oikein näe sinne päin, mutta ei nyt tarve hirveästi sivulle nähäkään. Mieleksestä muka kahdella ei tuossa tulee noin jyrkkä mutta tuolla eessä päin. Täältä tuopi oksa pois, mikä ei ole vastuksilla siellä enää. Tää on taas harvinaista herkkua, että meikäläinen ennen ajomiestä vetää, että yleensähän minä olen taas seikkunomaisuutta. Vähän remontin poikasta tehtävä tänään. Pari letkua kopialle vaihdettava. Ja tuota kouran sankaa on vähän hitsattava, kun siellä on semmonen ratkeema tuolla värisäiliön takana, meinaa katketa. Toivottavasti se nyt ei poikkia tässä heti aamusta. Mä en nyt usko, että ei se niin pahalta vielä näyttänyt, kun ei nyt ihan älytöntä retkäystä tule minkään puun kanssa, niin pitää kyllä kestää hakata ihan normaalisti. Voisi olla vähän eri asia, jos olisi pakkas aamu tosiaan, niin silloin kannattaisi jo melkein ehkä odottaa sitä huoltomiestä. Ennemmin kuin hakata. No ei näy tuo ratkeama tänne koppiin asti, kyllä vaikka yrittäis näyttää, niin ei sitä edes yrittää nyt. Eipä tota sankaa oo kyllä vielä hitsattu mistä kertaakaan, että pitkäänhän tuo kestänyt kumminkin jo. 10-500 tuntia on tuossa koneen mittarissa, niin yleensä ottaen tuo korkin kestänyt kyllä aika hyvin. Siinä on tuollaista. No, kyllä siitä nyt yhden tukivuosi. No, hyvä on. Todennäköisesti. Joo, on tässä taas ollut. Viime viikolla meni moottorista yksi jäytinneste. Putki rupesi vuotamaan. Tosi paskamainen, jossa paikassa oli vaihtaa turpo takana. Yllätys, yllätys, ei ole kellään mulla ikinä mennyt sellaista putkeeni. Niin en tiedä, miten jää. Se mulle aina sattuukin. Vai puhuuko ne vaan, että kellään mulla ei ole mitään mennyt tuollaista. Ja samaa kuin silloin vajaa vuosi sitten. Oliko se joulukuuta, niin katkes tuo kopin vakautuksen sylinteri. Lähti se silmä lähti sylinterin varresta irti, niin sivukaltamassa hyvä, ettei kaatunut koko kone sinne, niin kun hakkasin vielä sivukaltamassa tosissaan. Niin miten kävi tälleen? Ei oo ikinä ennen käynyt kellekään muulle tolle. No. Mielestäni minä en ole edes kyllä mikään kauhean raju
tai mulla ei ole sellainen kauhean raju hakkuutyyli niin kuin verrattuna moneen muuhun. Että kumminkin silleen suht rauhallinen ja lasken tota kouraa alas kun isoja puita kaavan, että olen nähnyt niitäkin mustimestareita, mitkä suurin piirtein oli se nyt puu minkä kokoinen tahansa korsi, jos se vaan kestää siinä niin, niin polkastaa jo puu kaatuessa syöttö päälle vaan ja antaa mennä niitä rytinä kuuluu. Otetaan haarat irti nähtävästi tuosta, mutta ei kun se kaatuukin alussa. Yllätys. Tiesä sen, kun siellä näkyy olevan monihaarainen puu jo vastassa ja tää oli vielä haarapuu, niin allehan ne jäi. Se tulee hyvä tukki. Hyvä tuon mäntykasa, niin voi sitä vasten niin sanotusti tukee nää. Olen sattunut väriin tuohon. Tuo tyvipölökky ei ollut edes tarkoituskaan väri sattua, kun se on erikoistyvi. Sitten saa jo maamista ja vähän paremman tyvitosta erikoistyvi, että se on. En tiedä tämän hetken markkinatilannetta. Yleensä se pyörii jotain. Mitähän mä nyt valehtelisin tuo. Veikkaan siitä 65 ja se 85 euron välillä, niin rikoskikinta. Se on ihan hyvää hintaista tavaraa jo. Sitten jo vähän karttuu maan omistajallekin. Vielä. Siellä tuli 3 metriä. Otetaan noihin vähän väriä, koska ei saa. Tästä otetaan samalla vauhdilla tää koivu. Mitä enää ylöspäin, mitä siellä on. Kallellaan se on ainakin tuonne oikein, mutta se siitä lähti, kun vähän tulee varovasti vuosteli. No niin, tästäkin näyttäis lähtevän erikoistyviin. No, voi tehdä niin pitkä kuin sielu sietää. No. Väärä nappula. Oksaa pois. Saattaa vielä yksi tukki tulta. Siis tulee yksi tukki, mutta miten pitkä. Koivuvanerissakin on oltava nää. Kummassakin päässä on oltava vähintään 130 senttiä suoraa. Jää värit laitpakkoja. Muuten se on jo raatti heti valmiin, että nyt siellä välillä saa olla yhdensuuntaista mutkaa vähän. Kyllä, mutta ei sielläkään niinku monivääryttä saa olla. Eikä äkkimutkia. Tuo yleensäkin ottee tuo kaikista lyhin mitta 3 metriä, niin se pitää olla täysin suoraa, että siinä ei saa olla jyrkkää mutkaa yhtään minkään vertaa. No, tuli pahan vähän koivutukin laatuakin nyt tuossa kerrottua. Mitähän ne nuo ihmiset haluavat minun yritä siitä pöyttävää. Mutta kun niistä nyt ei saisi ihan hirveesti kertoo, se varmaan on ehkä siinäkin, että ettei tuu väärin käsityksiä sitten metsäomistajille, kun minä puhun jotain, niin
saattaakin olla, että firman miesten mukaan se nyt ei mennytkään, että selostaminen sitten ihan niin kuin piti, että mikäs tää on tää kaskinnon haarama, mitä tää on alle jää. Niin, sellainenkin juttu saattaa olla, että voi olla, että siinä on vähän pelkkoa, että minä sanon sitten jotain hypövä sinne niin. Ja saatan vaikka sanoakin, eihän siinä mitään. Siinä on ollut jonkun pesäkolo ilmiselvästi. Tämä näyttää kyllä siltä, että tästä ei piti edes kuitua tehdä kohta. Tehdään tästä isännän polttopuu. Ja tuonne ja mennäks tää kestää tää lappa. Joo, tässä maanomistajalle tehdään kuivaset polttopuut, se maksaa teo ja ajoin tie sitten. Katsotaas onko laho pois, tuli niin paljon, että voi kuitua tehdä. Mitä varmaan voi nyt tehdä? Semmonenkin hommahan siinä on joo, että yksi isäntä tai joku kyseli, että mitenkä tommonen noiko joutuu tuota ylilahoja pätkimään, niin isäntä haluaisi polttopuiksi niitä niin. Saa se käydä ne keräämässä, mutta jos niitä ruvetaan ihan polttopuuna tekemään, niin sitten joutuu kyllä motomiehelle maksamaan niitä niitä. Toiseksi se, silloin niitä ei kyllä yleensä tehdä miksikään metrin mittaiseksi, koska ne silloin kuutioja ja tämä motokoura ei pysty kuutioimaan, kun vähintään 1,5 metriä pitää olla sitä pituutta puulla ennen kuin se kuutioi sen. Että tai periaatteessa kyllä se kuutioi nuo lumpitkin. Se menee sellaiselle hylkylistalle, mitkä ei näy mittaustodistuksella ollenkaan, että niin. Ja jos se haluaa vielä, että ne ajetaankin, niin ymmärtää sen, että ei metrin mittaisia pätkiä, niin niitä ei saa oikein pysymään ajokoneessa kyyvissä, että mitä minä tein köpsästi, kun on 60 alle. Minä nyt tälleen. Taitaa olla vähän aamuunisuutta vielä. Niin, ei ne ajokoneessa kestä kyyvissä muuta kuin jossain kuorman päällä. Ja arvatkaa minkälainen show se on, niitä ruveta sinne taiteilemaan aina pari kourallista. Et ei niitä. Ei niitä oikein pysty silleenkaan ajamaan. Silloin ne pitää tehdä yleensä 3-metriset vähintään. Jos tehdään isännälle polttopuu. Ne on niinku normaalit ajaa. Sitten. Verran niistä polttopuista. Ilmasihan ne joutuu tekemään motolla aina sitten monestikin, jos ei sitten energiana tehdä. Mut silloinkin ne tehdään pitemmäksi yleensä sitten. Että kyllähän jos semmonen savotta on, missä sitä on joka toisessa puussa on lahoa niin paljon pitää niitä ruveta ottamaan, niin sitten on melkein parempi kuin soittaa virmaalle, että nyt on tämmöinen tilanne, että täällä on aivan älyttömästi tätä lahopaskaa, että pitäisi tehdä energiaksi tätä näin, että mennään kaikki aika motolta muuten nakellessa pelkästään näitä lumppoja, niin kyllä siihen yleensä sitten lupa löytyy sen jälkeen. Se on
semmonen riesa, että se on paperitehtaallakin menee se paperitehtaa. Erää menee pilalle ja sinne pelkästään lahova työnnetään, että pitää olla sitä tervettä puuta kumminkin valtaosa. Joukossa. Taas loppuun aika ripeesti näytti siltä ja sit siinä on huonostettava tuo pois ensi. Siitä ei varmastikaan kuitua tuu. Tää on se monihara, mikä jäi sen toisen harapuun alle. Sitten se pelottaa nostella näitä juurakoita ilmaa, kun sanka on vähän huonossa hapeessa, mutta niin herkästihän tää lähti nousemaan, että tulee taas uusi sieltä nähtävästi ottaminen väliin. Niin, sitten tuossa oli mukkani, siitä poikki. Hyvä erikoisesti mä tyvittiin siitäkin. 3 metristä ei voi tehdä, kun sinne on mutkaa. 4-metrinen vaneri on seuraava mitta, niin siihen ei enää päästä. Mutkaa on jäänyt siihenkin latvaa. Siitä tuli kuitu. No, nyt meinaa mennä terää väärälle puolelle. Päästää tuo uusi eestä pois, se oli jo vuoret lähtenyt tuolta alempaa, nuo koivuokset oli raapinut, sitä on turha jättää. Ja tää maamistaja on muutenkin semmonen, että tää haluaa, että nuo pienet otetaan. Kyllä välillä tällainenkin maamistaja, että jos joku taimi on liian iso sen mielestä, niin se otetaan pois ennen kuin jätetään. Haluaa kasvattaa tasapaksuutta mettää niin sanotusti, että se laittaa uudet taimet ja sitten hoitelee siitä niin, että siitä tulee nätti mettä. Pökkele tuo kuormus jätetään pystyyn. Toinen pökkelö, nyt on koivukuituja tässä enemmän ja vähemmän. Mutta kun on kaatunut tuosta tuo tuonne juurelle, niin jää pitkä kanto, jos ei oteta tätä ensin. Pitääkö se nyt vielä peruuttaa tänne taakse tässä? Ankojen yli mennä viikone. Ei mitään.
ajattelin ääneen. Niin, joku varmaan nyt miettii äsken, että tuo koivu erikoistuneen laatua vähän, että pitäisikö me nyt siitäkin sanoa muutama asia, että laadusta sellainen, että se pitää olla sellaista valakosta puuta niin sanotusti tyveeltä. Lahova siinä saa olla samalla lailla kuin vaneerissakin 1/3 pienemmässä puussa ja isommassa puolet. Kovaa lahova siis keskellä puun tuota sydäntä. Ja sitten se pitää olla suora. Suora ja sitten ei saa olla oksia. Ei tuoreita eikä, no tuoreet taitaa minne, jos siellä nyt muutama on ihan sellainen alta 20 mm, niin taitaa minne. Käytännössä sitten noita kuivia ei saa olla oikeastaan ollenkaan. Siinä nyt on silleen niinku summittaisesti koivut tukin laatua, tuon erikoistukin laatua. Siinä ei saa niinku murkkia olla siinä erikoistuessa. Muuten sen saa tehdä tuonne samaan paksuuteen kuin normaali koivutuki kiinni. Niin tässä nyt näyttäis, että varmaan tulee tuonne ensimmäiseen murkkaan asti. Tuohon asti voi tehdä. Nyt siitä ei tule kuitua, tulee vaan sen jälkeen tukkia vielä. No, tein tuollaisen 3-metrisen taasaan, vaan siitä kun ei taas olla se 5% kappale määrästä, niin tulla enää mitään, niin ei ihan hiero. Joo, ei tuu. Haarapuoli. Tää koivun teko on kyllä sellaista vastenmielistä hommaa kyllä, mutta pakkohan ne on tehdä näin. Se on paljon hitaampaa kuin tuon mäen. No, ja se kypärä narskuttaa tuolla tietokoneen välissä. Piparkakku. Koivutyvissä on monesti sellaisia veikeitä kuvioita. Niin lahoteisesti. Joskus on ottanut joistakin ihan kuvia. Niin kuin joku linnun kuva tai lepakon kuva. Batmanin kuva niin sanotusti. Joskus on pikkuukkoa ja sellaista. Muistas vaan missä ne kaikki kuvat on. Kai ne jossain pilvessä ehkä tallessa on.
kuin kuitua. Paksu siinä. Eikä siitä ole viittinyt 3 metristä tehdäkään, kun muuten niitä tulee liikaa koko ajan sitten. Tässä on taas yksi alle jäänyt. Oikein käännyt tuon samaa kuitukasaa, niin tehdään tuonne pesukasaa taakse uusi kasaa sitten suosiolla. Mitäs täältä nyt yleistää ottaa jotain? Ei oteta enää. Jätköön suosiolla seuraavalle juotille. Katohan, kohta päästään tekemään noita isoja mäntyjä tuosta. Laho on tääkin. Eihän tässä tule kuitua ollenkaan, jos tätä rupeaa lukkia ottaa. Mitä tää 2 harakoivu tääkin? Hirveen paljon ollut näitä haarakoivuja tällä Savon. Tuosta tempastaa erikoispysyn tuohon asti ja siellä on kyllä lahova nyt ihan rajata paljonko liikaa jo. Eli 24 senttisessä puussa saa olla puolet ja tuo on vielä yli 24 senttinen tuohon asti, mutta siitä eteenpäin se ei ole enää. Seuraavaa tukkii on jo liikaa lahova tossa. Siinä ei saa olla kuin 1/3 läpi pintaasta enää. Niin. No, eilen käytiin just isännän kanssa noista koivutukin laadusta vähän keskustelua tällä palstalla. Sillä ei ollut ihan hallussa mitään. Vähän selventää sille noita laatuja. Miten tää homma menee? Se on jännä, että joskus saa jonkun isännän kanssa aina vängätä noista asioista. Ne kattelee noita kuitukasoja vaan, ne ei kattele sitten, että onko siellä tukkikasassa huonoja tukkeja. Että tää aina näyttää, että katoppas tuonne tukkikasaakin. Tuollakin on tuommoinen ihan varmasti raakkitukki, että ja semmoista kivaa. Että vaikka onkin meikäläinenkin jo 23 vuotta tää hommaa tehnyt, niin kyllä se meikäläisen ammattitaito aina välillä sitten kyseenalaistetaan, niin kuin varmasti jokaisen potopus. Aina löytyy sellainen maanomistaja jostain, mikä ihmettelee jotain asiaa. Tätä paitsi se on ihan turha ihmetellä tuota katkottua puuta, mikä on pinoissa tuolla minkä takia. Se voi olla, että se on jo edellinen tukkipilannut sen seuraava tuki, niin se on hirveen hankala meikäläisikään ruvetin jälkikäteen selostaa, että minkä takia mä katkasin jonkun kuntun sitten siitäkin, että pitäis olla maanomistajan vieressä jatkuvasti kyttäämässä ja sekössä, mikä omasta ärsyttävää on. Tekorytmi ihan sekaisin sitten, jos katso, joku arvostelee katkontaa vieressä, niin sanotusti. Tämäkin on tuollainen jälä, kun tuo ei tajaa koroa olla enää.
vaan tuo haarahan on vähän tumman jäljeen tuohon puuhu. Tuossa tuskin sitä yritetään ottaa, niin tää jää ihan varmasti alle. Siellä on itse tollasia raitoja. Jännä tommonen. No niin, no laumattava lahoha siellä on. Tehdäänpä tää tänne näin. Sinunkin mukka ja vetii tyvellä, ettei sitä voi kukkia tehdä. Aloitettiin jo uusi kasa tänne näin nytten. Nyt tässä oikeastaan käydään mittaamassa vähän pituuksiakin tuossa, mutta mä en nyt tän kerran luota, että tuo koura tekee oikein mittaista. Se on niin hyvin pelannut tällä palstalla, että se on ihme, ja se jostain syystä tekisi tänä aamuna jonkun ihme tempun tässä, että nuo pituudet olisi niin sanotusti eri mittaisia kuin mitä eilen hakkasin. Aimotin män. Voisiko siitä vähän ottaa vielä tapi partakkua pois? Mitä sitä tehdään? Oh, sehän mennäs oikein ruopasta lähtiessä. Onneksi ei jäänyt paikalleen. Hyvää tukkitilalle vielä jos. Tästä on yritettävää kyllä yhtä tukkia ja kyllä tästä ainakin paksulle porsta tulee ihan helposti. Vai parin mutin mänty. Saattaa olla pikkasen isompi tää. Nyt tuli jo 2 pottia täyteen. Vielä tästä nyt uskaltaa tehdä, kun on tällaista pattia ja isova oksa. Kyllä sitä vielä tehdään tommonen lyhyempi tukki. 2 mottia 333 litraa oli puu. Ihan jytäkkä puu. Tää on halakin nähtävästi. Tää koivuko tuolla on tollanen rantu. Voi voi ku on lahoo. Aion tehdä isännälle yhden pätkän tästä kun ja vieläkään voi tehdä tukkia, mutta oli niin paha laho, että pitäisi nyt tehdä niitä lumppeja muuten. Eikä vieläkään kyllä. Ja on liian isoja lahoja oksiakin kyllä maneeriin tuossa noin. Niin siinä tulee jo liian isoa tuoretta sitten. No, eipä tuo tuore ollut kyllä tuo oksa. Saattaa olla siinä rajoilla, että kuituu kassaan, kun tuollaisia lahoja oksia enää tehnyt, mutta sinne meni. Siinä oli niin jyrkkä mutka, ettei sahat ei junnut leikata poikki asti kertalaakista. Nyt päästään tätä paremman männikön tästä viimein. Polokastaa suosiolla tasta alle. Ja se levä ylistuu taimi. Oi, kun menee vauhdilla.
on sanka tosissaan kovilla. Muistas aina vaan laskettu koira alemma, niin ainakin nyt, kun se on huonossa hapeessa. Miten se tolleen heikkos? Ai myös sinne pois mitään muu. Katkes. Tuosta. Tuossa oli jo mutkaa, niin siitä piti katkaista ja sitten ei tulekaan enää kun on poikennut. Karkaa. Olipa se Kallen laava suuri. Meinas pärätä eri suuntaan ja siinä on nytte... Onko tyvi tervasta? No. Pitäis lähteä tällaisella lumpilla lähti, joo. Mutkaakin vähän on, mut on niin paksu puu, ettei haista mitään. Noin pien mutka. Siinä on vaan lyhyt tukki siitä, niin... Onkin mutkaa tulossa eessäpäin paljon ja mutkaa on tässäkin. Tuo pitempää en uskolla tehdä. Lappasta näyttäisi tulevat tukki, mutta nyt ronkitaan tuo. Pikkasen ristissä. Puotin tuon puun tuohon noin, se pomppas poikittain päälle. Poikastaan. Tähän ruppee kello jo pikkuhiljaa lähenemään aamu 6, että kohta varmaan pöllähtää. Joo, miettii metsään. Luulisin. Otetaan vähän lyhyesti, kun kääntyy jo tuossa kukin lappassa tuo. Vieläkö sitä mukaan tukkia tarjoaa? Paksuus ei kyllä myy. On siinä mutkakin latvassa. Joo, ei. Ei viiti, kun jää latvaa mutkakin, niin kyllä se on parempi, kun katkaistaan tuolta. Paksuuden mukaan siitä hätähättää olisi voinut vielä riittää tukkiin paksuus. Mukavaa tällainen puun hakata. On vähän mutkaa tuossa. Siitä katkaistaa. Se meni ihan mukavasti. Ihan hyvä tukkirusentit siinä. Tässä on nyt lahoutula sivussa vähän, niin otetaan vähän lukkia. Miten on? Se on. Tää on niin paljon ja se ei ole keskellä, niin kuitu vaan suoraan ja näyttäisi vähän siltä, että se vaan laajenee kyllä. Kuiturunko. Mikäs mutkainen latva täällä onkaan? Taitaa saada pari mäntyä tähän kassaan. Mikä se on vissiin tuo sulukin jo helpottanut. Ei enää niin pahasti näyttäisi olevan. Kohta kun rupee seitsemän maissa aamun valakirjelmaa, niin aurinkoinen aamu, niin saattaa olla taas nätti aamu. Tässä motohommassa tai metsäkonehommassa on kyllä hyvä, että hyvä, niin näkee kyllä aamulla ja illassa tosi kauniita
auringon nousuja ja laskuja usein, että ja luonnon ääressä tietenkin. Joskus on niin tosi nättejä sellaisia, että on vähän niin kuin pysäyttävä eväitä syömään ja katselemaan niitä pinoan. Tämän homman plussapuoleja todellakin. Ja eri vuodenaikaa tietysti myös, joka tuota vuoden ajalla näitä kumminkin jollain asteella tehdään näitä puita, niin saa olla täällä kauniin luonnon ääressä. Tietysti viherpiipertäjäthän ne on nyt sitten, että no ei se luonto voi olla kaunista, kun minä raiskaan sitä tälleen hakkaamalla. Tämä nyt minun mielestä on mitään missään raiskaamista ole. Että hoitavaa tämä niin kuin enemmänkin on, että ja tällainenkin metsä, niin kyllä se minun mielestä ainakin on hiilinielu hommansa hoitanut ja laittaa uutta kasvamaan, niin kyllä se paremmin sitten parempi hiilinielu se on se kasvava hyvä metsä kuin tällainen, mikä on jo lopettanut kasvunsa. Tässä vaiheessa maanomistajalla on oikeus kyllä ottaa rahat pois metsästään. Se on tuolla sivussa tuo. Mihin sinä mahtuu? Onko tälle puolelle? Mitä tehdään? Melkein on moniin väärä, mutta ei ehkä ihan kumpiskaan. Ja nyt on tehtävä kuitu. Tuossakin on liian jyrkkä mutka jättää espanjeri keskelle ja nyt ei enää tukkaa. Lahoja oksia on liian paljon ja liian isoja. Menee sitten läpi sitä kertaa, että haluat kärsit. Yllätys, jonkinlainen kaksihaara tämäkin. Tuli melkoinen heinäkasa tästäkin. Tähän lähelle on hirveän hankala puottaa nätisti näitä puita, kun ei niinku oikeesti tuohon ei tahon nähdä kunnolla. Toivon kyllä, että olisi vähän parempi näkyvä siis tuohon ihan koneen eteen tässä kopissa. Pitäisi oikeastaan Porschelle ehdottaa sellaista muutosta, tai varmaan sitä on jo aika moni ehdottanut. Tekisivät joskus sitten sellaisen mallin, missä vähän parempi näkymäisyys tuohon ihan lähelle kiinni. Mutta ruvettava miettimään, ettei yletä tielle asti nää puut. Mikä ei ollut pystyssä, kun se lähti. Lähti tuolleen. Täällä tuli tuolla kuule tuossa noin. Tässäkin tukissa näkyy oleva mutkaa. Mutkaa mutkan jälkeen. Vähän korova kiinni, mutta ihan hyvä tukki taisi olla vielä tuo edellinen kiinni. Vielä yleitä tielle asti.
pitäis pestä nuo valot. Mulla on vähän rasvaa noissa meikäläisen valoissa ja vaikka mitään likaa, niin jos vähän kirkas tuot. Näkyy mä. Hän on mennyt sellaiseksi tummanlaiset nuo valot. Vieläköhän tuossa päälle pysymään ja vieläkö siihen pitäisi? Ei, kun tuossahan onkin muut. Ei se varmaan kestänytkään. No niin. Niin pehmeä laho, että siitä ei tarvi edes yrittää isännälle tehdä polttopuutakaan. Nyt kaavetaan jo vähän tuonne sivuun päin. Niin joo, mä teen tästä nää muutaman puun ja sitten on videopaketissa siltä osin. En nyt muista milloin olisin viimeksi tehnyt tällaisen pimeän ajan video. On tullut tietysti mukava, kun tuo ajomieskin olisi tuohon kerinyt härkkimään noita puita viereen, mutta ei tällä kertaa. Siitä nyt vielä tuki pystyy tekemään hätää. Tää lähtee kohta katsomaan tuonne pihalle, että missä kunnossa se sanka on, ettei se on ruvennut repeämään enemmän. On niin isova tää puu, että se on vahittava niin jatkuvasti. Tuossa on mutka tulossa eessä. Kahta tukkia ei saa otettua. Tuossa näkyy tuo mutka on tosi jyrkkä. Jos jäänyt lappaa, jos mä olisin ottanut, yrittänyt kahta lyhyyttä, niin nyt pakko ottaa pitkä ja ottaa kuitu sen jälkeen. Täällä on joku reikki. Tällä pois. Tuossa on tummaa lahova. No tuo ei varmaan enää haittaa. Tää vielä koura kiinni. Oh, nyt jää laippa väliin. Se ei ollut kunnolla. No niin, lähti se pois. Ei ollut koura tuossa tyvellä kunnolla kiinni nähtävästi. Se muljahti jotenkin tuo yläpääni. Meinas niin pistää laipan väliin. Ketju lenti pois päältä. No niin, tähän se on hyvä päättää taas tähän perinteiseen ketjujumppaan. Voi hytto. Tällaista tää on. Ei muuta kuin morjesta.